5. Nypyltä vasen loiva. 8. Vasen eri pitkä. 4. Pikkunyppy 5. Oikee helppo yli 4. Oikee eri älä 5. Vasen eri älä yli. Ja oikee loiva älä. Ja vasen loiva älä. Ja oikee loiva 4. Vasen loiva älä 5. Oikee helppo älä 6. Vasen K. Älä 8. Oikee eri älä 4. Vasen K. Älä 5. Oikee K. Älä 6. Pikkunyppy 5. Oikee helppo älä 4. Pikkunyppy heti vasen helppo älä 100. Oikee eri älä 100. Pikkunyppy oikee täys älä 8. Pikkunyppy 8. Vasen helppo älä. Heti oikee K risteys 5. Nyppy 4. Oikee loiva. Jatkuu oikee helppo 100. Vasen helppo yli 5. Nyppy 100. Vasen loiva yli pirun pitkä. Lopussa nyppy 100. Pikkunyppy 5. Pikkunyppy 100. Nyppy 120. Vasen tiukka risteys älä 8. Oikee helppo älä pirun pitkä 5. Vasen K. Älä lopussa yli. Ja oikee eri älä 8. Vasen helppo 100. Vasen helppo yli älä 5. Nyppy 2. Oikee eri älä 7. Oikee loiva 4. Vasen helppo 3. Pikkunyppy heti vasen eri yli pirun pitkä 2. Vasen K. Älä 2. Nyppy 4. Oikee eri pirun pitkä. Keskellä nyppy ja lopussa nyppy 4. Pikkunyppy 5. Vasen K. Älä 4. Nyppy 5. Vasen helppo 4. Pikkunyppy 6. Pikkunyppy 7. Vasen eri yli 5. Pikkunyppy heti oikee K 61. Vasen eri älä 71. Oikee eri pitkä kirraa. Ja vasen loiva 4. Vasen K pitkä älä 4. Oikee K pitkä 100. Oikee eri ja vasen eri. Ja oikee tiukka risteys 100. Oikee helppo pitkä 8. Nyppy 200. Nyppy vasemmalle 120. Pikkunyppy 140. Oikee loiva lyhyt 3. Vasen eri 5. Pikkunyppy 2. Vasen helppo
helppo 2. Oikee loiva 5. Oikee loiva pirun pitkä 2. Nypyltä vasen loiva 100. Oikee helppo yli ja vasen loiva 3. Oikee eri 5. Vasen tiukka älä 5. Ja vasen tiukka älä. Oikee K älä 6. Vasen helppo 5. Oikee loiva 2. Vasen täys 2. Pikkunypyltä oikee helppo 4. Nyppy 8. Nyppy heti oikee loiva 5. Vasen loiva lopussa yli 5. Vasen loiva yli 100. Oikee tiukka risteys 6. Hyvin meni. Oikee loiva pitkä yli 5. Vasen loiva 150. Nyppy 120. Pikkunyppy 100. Pikkunyppy 120. Vasen hidas risteys hämää 160. Eli vasen hidas risteys hämää. Nypyltä oikein helppo 4. Vasen loiva pitkä, lopussa yli 2. Oikee täys, pitkä 100. Vasen loiva 8. Oikee loiva, jatkuu täys, yli. Jatkuu loiva pitkä 2. Pikkunyppy heti vasen loiva pitkä 100. Oikee loiva 4. Oikee eri yli 6. Pikkunyppy 120. Nyppy 8. Oikee helppo pitkä, jatkuu eri pitkä 4. Vasen eri pitkä 100. Oikee eri silta 5. Vasen helppo ylös 4. Oikee helppo ja vasen helppo yli pirun pitkä kirraa eriksi 5. Nyppy 120. Nyppy oikealle 140. Pikkunyppy oikee helppo 2. Vasen eri 4. Oikee täys 8. Pikkunyppy 5. Pikkunyppy heti oikee loiva 2. Nypyltä vasen loiva 4. Oikee K 2. Pikkunyppy heti vasen K hämää pitkä. Vasen K hämää. 6 nyppy huomio virtuaalisikaani alkaa 60 kilsaa tunnissa. Vasen eri sillalle. Pois vaan. No hyvä. Ja oikea eri pitkä kirraa 5. Vasen loiva 100. Pikkunyppy 5. Oikea loiva 100. Nyppy 8. Oikee helppo yli 100. Vasen helppo 4. Pikkunyppy 100. Nyppy 5. Pikkunyppy 8. Oikee loiva pitkä 2.
pikkunyppy 4, pikkunyppy oikealle 5, vasen eri pirun pitkä, lopussa yli 6. Vasen helppo 5, nyppy 101. Nyppy 4, vasen K, sumppu 81, eli vasen K, sumppu. Oikea loiva 5, oikea täys 8. Pikkunyppy oikealle, heti vasen loiva 100. Vasen loiva yli ja oikea loiva ja vasen loiva. Maali 100, oikea täys. Hyvä. Nyt oli yrkkää.